Tänne! Kierrä! Irti! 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 Seuraa. Martta ja Janne Leskinen. Jo erittäin hyvällä vetitasolla työskentelevä koira, joka antaa koko suorituksen ajan antaa ohjata itsensä erittäin hyvin. Ohjaaja ja koiran välinen työskentely on sujuvaa.
avustaja etsintä risteille. Voidaan lähteä määrätietoisesti risteilemään. Sen tulee mennä vielä suoraviivaisemmin, vielä määrätietoisemmin tuonne vitoselle ja samoin kuin tulla tähän vartiointipiilolle vielä hieman määrätietoisemmin. Lisäksi sen tulee noilla tyhjillä piilolla olla vielä hieman tarkkaavaisempi. Kuitenkin se risteily on energistä, sujuvaa, päämäärähakusta, korkea hyvä. Vartiointi ja haukkuminen. Koira aloittaa vartioinnin ja haukkumisen välittömästi piilolle saavuttuaan. Se haukkuminen on jatkuvaa, se vartiointi on vielä painostavaa, tiivistä, tarkkaavaista, aina poiskutsumiseen saakka. Se osoittaa erittäin hyvää ohjattavuutta tuota poiskutsuttaessa. Erittäin hyvä. Avustajan pakoyrityksen estäminen, siirtyminen tähän vaiheeseen, koira osoittaa erinomaista ohjattavuutta. Se on ennen ohjaajan käskyä. Se on tarkkaavainen maalimiehen suuntaan. Se menee erittäin energisesti, määrätietoisesti kiinni maalimieheen. Ottaa maalimiehestä täyden, voimakkaan, rauhallisen otteen. Se pyrkii vielä erittäin tehokkaasti estämään maalimiehen liikkeen. Sen ote säilyy rauhallisena myös ylivenovaiheessa. Se irrottaa täsmällisesti, aloittaa välittömästi vielä painostavan vartioinnin. Vielä erinomainen. Hyökkäyksen torjuminen vartiointivaiheesta. Koira menee erittäin vakuuttavasti, energisesti kiinni maalimieheen, ottaa maalimiehestä voimakkaan, rauhallisen, täyden otteen. Se ei anna kuormituksen vaikuttaa itsensä. Kamppailuvaiheessa koiran tulee olla aktiivisempi, pyrkiä vielä tehokkaammin hallitsemaan maalimiestä. Ote säilyy rauhallisena ylimenovaiheessa, se irrottaa täsmällisesti, aloittaa välittömästi vielä painostavan vartioinnin. Korkea, erittäin hyvä. Selkäkuljetus. Koira antaa koko selkäkuljetuksen ajan ohjata itseään erinomaisesti. Erinomainen hyökkäys koiraa kohti selkäkuljetuksesta. Tässä koiralle tulee jonkin sorttinen ajatuskatko. Sen tulee lähteä torjumaan tuo maalimiehen hyökkäys oleellisesti varmemmin ja suorittaa se hyökkäys loppuun asti. Sittenkin kun se lähtee siihen hyökkäykseen, niin suorittaa se hyökkäys varmemmin, tehokkaammin loppuun asti. Se ottaa maalimiehestä otteen, joka on täysi, voimakas, rauhallinen. Sen tulee kamppailuvaiheessa olla vielä hieman aktiivisempi. Ote säilyy rauhallisena ylimenovaiheessa. Se irrottaa täsmällisesti, aloittaa nopeasti vielä painostavan vartioinnin. Hyvä. Siirtyminen kakkosvaiheeseen. Tässä koira osoittaa erinomaista ohjattavuutta tuohon siirtymisessä. Se odottaa rauhallisesti, lupaa lähteä torjumaan tuo liikkuva avustajahyökkäys. Se menee vielä energisesti, määrätietoisesti loppuun asti kiinni maalimieheen, ottaa maalimiehestä otteen, joka on täysi, voimakas, rauhallinen. Se ei anna kuormituksen vaikuttaa itseensä, mutta kamppailuvaiheessa koiran tulee olla aktiivisempi. Ylimenovaiheessa ote on rauhallinen, se irrottaa täsmällisesti, aloittaa nopeasti vielä painostavan vartioinnin. Se osoittaa erinomaista ohjattavuutta tuossa sivukuljetuksen aikana. Erittäin hyvä. Tänään kokonaisuudessaan viettiominaisuudet, itsevarmuus ja kuormitettavuus erinomainen, kokonaistulos erittäin hyvä, 90 pistettä.